Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Ensimmäisellä päästään matkaan. Paaluuta lähti kaksikko. Yksi Skogsborgs Winchester Stål ja kaksi Yngve Tilia. Valsperi matkaan. Sitten kolme ekstraatissa TNT ja BNR Kyynärin 60 metriä näiden takaa. Ja yhteensä sitten 120 metrin takamatkalta kiihtyy neljä Jokimäen Mindi. Jerry Rauhasta lähti 60 metriä Exlets TNT takaa. Exlets TNT laukkaa siinä maalipaalun kohdalla. Jokimäen Mindi liikkuu vauhdilla, on tavoittanut Exlets TNT:tä. Kärki menee ensimmäiseen kaarteeseen. Yksi Skogsborgs Winchester Stål sisäpuolella, kaksi Yngve Tilia Valsbergisen rinnalla. Tätä kaksikkoa tavoittaa kolme Exlets TNT, Beanora Kyyläräinen ja siitä hieman väliä vielä neloseen Jokimäen Mindi ja Jerry Rauhas. Matka oli siis 2120 metriä eli kaksi kierrosta taivallettavana yhteensä. Takasuoralla ollaan kaartumassa eli vielä semmoiset 1700 metriä matkaa maaliin ja kaksi Yngveä kääntää jälleen yksi Skogsborgs Vini ulkopuolelle, kun ollaan ensimmäisen kerran takasuoralla. Kolme Exlets TNT ja Beanora Kyyneräinen kuitenkin lähestyy vauhdilla kärkikaksikkoa ja hyvin ne etenee myös neljä Jokimäen Mindi ja Jerry Rauhas. Ensimmäiset 500 metriä lukemiin 2.41.0. Kaksi Yngve kävi siellä välillä johtavan kannassa ja tulee jälleen toista. Kolme Exlets TNT tavoittaa kärkikaksikon eikä jää siihen taakse huilaamaan, vaan saman tien kolmatta rataa pitkin lyömään painetta. Sitten siellä neljä tulee neljä Jokimäen Mindi, joka ilmoittautuu mukaan myös aivan kärkikahinoihin. Jerry Rauhas kääntelee sen ohitukseen numerosta kaksi Yngve, joka haparoi ja laukkaa siellä kaarteessa. 1400 metriä maaliin kärkikaksikko on nyt yksi Skogsborgs Vini ja kolme Exlets TNT ja kolme Exlets TNT hankkii nyt tästä yliotteen. Neljä Jokimäen Mindi on edennyt kovaa kyytiä ja edennyt Exlets TNT:n tuntumaan eli takamatkojen kovimmat ovat tässä jo ensimmäisen kierroksen aikana kärjen tavoittaneet, kun kaadutaan etusuoralle reilut 1200 metriä vielä matkaa maaliin. Kolme Exlets TNT johtaa nyt. Beanora Kyynäräinen ohjastaa neljä Jokimäen Mindi ja Jerry Rauhas etenee siihen ulkopuolelle. Haparoi kuitenkin ja kärki kaksikko tulee nyt rintarinnan. Yksi Skogsborgs Vini siellä kolme. 1000 metriä täyteen lukemissa 2.32.9. Tämä luonnollisesti paaluuta kellotettuna. Yksi Skogsborgs Vini jää nyt kärkikaksikosta parinkymmenen metrin päähän ja neljä Jokimäen Mindi etenee johtoon, kun viimeinen kierros käynnistyy. Siellä neljä on kaksi Yngve Tilia Valsberg. Kirikierroksella ollaan. Kärkikaksikkona takamatkoilta sitten startanneet neljä Jokimäen Mindy Jerry Rauhas johtaa ponin mitan verran numeroa kolme Exlets TNT, joka palkittiin täällä Vermo Areenalla vuoden A-ponina tuossa viime kaudella. Beanora Kyynäräinen ohjastaa tätä. Yksi Skogsborgs Vini on puolestaan jäänyt sitten tästä kovasta kärkikaksikosta ja Skogsborgs Vinistäkin tulee nyt 2.30 metriä numeroon kaksi Yngve. Kärjessä kuitenkin neljä Jokimäen Mindi kartuu viimeistä kertaa takasuoralle reilut 700 metriä matkaa maaliin. Kolme Exlets TNT tekee sekin hyvää juoksua, mutta kärkiponilla on kova kyyti päällä ja sitten sen kyydissä näyttäisi olevan vaikea pysyä. Kolmantena on yksi Skogsborgs Vini, neljäntenä kaksi Yngve, kolmas väliaika takasuoralla on 2.17.7. Ja tällä hetkellä käytännössä joka askeleella johtomarginaali kasvaa. Neljä Jokimäen Mindy Jerry Rauhas johtaa jo selkeästi, kun viimeiset 500 metriä käyntiin. Kolme Exlets TNT on yhtä selvästi kakkosena myös numeroon yksi Skogsborgs Vini, joka on kolmantena. Ja neljäntenä kaksi Yngveä, joka tasaisilla marginaaleilla ponit noin 3-40 metrin päässä kaikki toisistaan. Ja kärkiponi on puolestaan siellä loppukaarteessa puolivälissä jo neljä Jokimäen Mindy Jerry Rauhas hakee tässä uransa 28. voittoa. Kaudelle se olisi kuitenkin vielä ensimmäinen kolme Exlets TNT on sekin kerran kerkenyt kilpailemaan tällä kaudella ja näyttäisi ainakin mitallisia tulevan tästä. Kolmantena yksi Skogsborgs Vini ja sitten neljäntenä kaksi Yngve.
loppusuoralle. Marginaalit niin selviä, että mikäli mitään ihmeitä tässä ei tapahdu, niin 4 Jokimäen Mindi etenemässä kohti toisen ponnilähdön voittoa. 3 Xlats TNT on yhtä selvästi ainakin kakkosena, sitten 1 Skogsborgs Vini ja siitä väliä vielä numeroon 2 Yngve. Kärkiponilla vajaat 100 metriä matkaa maaliin tässä vaiheessa Jerry Rauoksella. Kyydissä ei hätää, voi ihan rauhassa nautiskella kyydistä. Jokimäen Mindi etenee selvää voittoon. 3 Xlats TNT, hyvä kakkonen, 3. 1 Skogsborgs Vini, 4 Jokimäen Mindy Jerry Rauos. Kaksi 18,5 viimeiset 500 metriä, 12 minuuttia lähdön 3 esittelyyn. Voittajaksi vahvistetaan 4 Jokimäen Mindy Jerry Rauos ajalla 2.17,1. Jerry Rauos ja Jokimäen Mindy tosiaan päivän toiset voittajat. Jerry, kerro vähän tästä ponista, minkälaisesta vaiheiden jälkeen ja milloin tämä on päätynyt sun valmennukseen? No, tämä tuli mulle marraskuussa treeni. Ponin omistaja tarjosi sitä mulle ja se on kyllä kovasti talven aikana kehittynyt ja vauhdit tuntuu kasvavan. Mennään sitten tuon tämän päivän lähtöön. Aika aikaisessa vaiheessa menit jo johtopaikalle. No joo, poni lähti etenemään kyllä tosi kovaa tuolta takamatkalta ja sitten ajettiin keulaa, kun saatiin muut kiinni. Onko tämä vähän semmoinen pitkien setlannin ponin lähtöön spesialisti? No joo, tälle sopii pitkät matkat erityisen hyvin, että se on niin vauhtijaksava poni, että tosi hyvin sopii nämä pitkät matkat. Minkälaisia tavoitteita sulla tai tällä ponilla on tälle kaudelle? No varmaan ponikuningattaruus ja sitten ponien suurhollolaaja on ne sitten tähtäimet. Tsemppiä niihin tavoitteisiin ja onnea tästä voitosta. Kiitos ja sitten vielä Espoon tytöille iso kiitos eilisen illan viime hetken neuvoista, että miten tänään tämä voitto tulee, että niiltä tuli varmat vinkit ja niitä kuunneltiin ja lopputulos on tässä. Joo, ne terveiset meni vielä perille. Espoon tytöt näyttää tietävän ja Jerry Rauos toimittaa 2.17.1 voitto tulos ja kunniakierroksella vielä sitten Jokimäen Midin voittobiisin, kaikilla on tarkoitus, vai Lauri Tähkätahti. Ponin omistaa Essi Lotta Aavikainen, tai Essi Lotta Kristiinaisen ja Aavikainen, Jerry Rauos valmentaja ja ohjastaja. Jerry on jo kokenut kilpailija ponilähdöissä, startteja kohta 300, voittojakin nyt 53 kappaletta. Ja on Jerry myös hevosillakin kerrynyt ajamaan 9 kertaa ja 2 kertaa sielläkin kaartanut voittajakehä. Vajat 9 minuuttia, lähdön 3 esittelyyn.